Tää tulee behind the scenes. Hei, minun nimeni on Mikael Harju. Estrogeeni. Tänään puhun teille seksuaalisuudesta. Saa aikaan kehon muodot. Okay. I got it this time. You just need to do this one part. Yeah, I got it this time. Hei, minun nimeni on Mikael Harju. Tänään puhun teille Mikael... Hello. Okei, lantio levenee. Tissit kasvaa. Tissit kasvaa. Meidän ensimmäinen aiheemme on... Hei, myös tytöillä kasvaa... Tissit. Meidän ensimmäinen mai... Tytöillä murrosiassa ensimmäiset muutokset tapahtuvat... Hei, minun nimeni on Mikael Harju. Tänään puhun teille seksuaalisuudesta. Ville on hiljaa. Hei, minun nimeni on Mikael Harju. Ja tänään... Ville! Mä lyön sua kohta, tule turpaan perkele! Hei, minun nimeni on Mikael Harju ja tänään puhun teille seksuaalisuudesta. Meidän ensimmäinen aiheemme on miten tulla naisesta mieheksi. Ja nyt... Seuraava aihe on, miten tullaan pojasta mieheksi. Pojilla murrosiassa pojilla testosteroni saa pituus- ja lihaskasvun lisäksi aikaan tyypilliset sukupuoliominaisuudet. Eli pojilla testosteroni saa aikaan tyypillistä seksuaaliominaisuudet. Pojilla testosteroni saa pituus- ja lihaskasvun lisäksi aikaan sukupuoliominaisuudet. Eli pojilla testosteroni saa aikaan pituuden ja lihasten kasvun lisäksi. Pituus ja lihaskasvun lisäksi. Pituus ja lihaskasvun lisäksi tyypilliset seksuaaliominaisuudet. Sukupuoli. Pojilla testosteroni saa aikaan lihas- ja kasvupituus. Lihasten ja pituuskasvun lisäksi murrosiassa testosteroni erittyy. Testosterin saa pituus ja leveys. Joillain. Ja murrosiassa testosteroni saa aikaan. Hiljaa, mä en pysty. Kasit siitä. Pippeli. Pippeli on kiveekset, kaasi video. En mä tiedä pippeli. Penis. Pojilla murrosiassa erittyy. Älä sano erittyy. Pojilla murrosiassa testosteroni saa lihas. Ja nyt meidän aiheemme on pojasta mieheksi. Testosteroni murros saa aikaan lihas sekä pituus kasvun. Pojilla murrosiassa testosteroni. Okei, ei. My man. Nyt mä saan sen. Jokaisella pojalla on erilainen penis. I have some experience in that. Okei. Jokaisella tosin on myös erilaiset penikset, joten älkää... Michael, that was good. Mitä mä sanon? Sä mälläät, saat orgasmin. Siemensyöksy on, kun olet seksuaalisesti kiihdyttynyt. Kiihdyttynyt. Mitä mun pitää sanoa? Tää tarkoittaa sitä, että siitin työn... Alright, you know what you gotta say? Ehkä, mä tuun kusettaa mut niinku. Ja niin siemensyöksyt myös alkavat. Ja niin siemensyöksyt myös... Siittiötuotanto on alkanut, eli... Niin joo. Eli tämä tarkoittaa sitä, että... Okei, nyt mä saan se. Tuotanto on alkanut. Nämä siittiöt. Speak Finnish. It's hard! Siemensyöksy myös alkavat, eli tämä tarkoittaa sitä, että siittiötuotanto on alkanut.
nämä siittiösolut voivat hedelmöittää tytön munasolun. Eli pojasta voi tulla isä. Next part. Eli nyt on seksuaalisuuden käsite. What is that? If you're gay, that's fine. Mä katon sua sitä, siellä takkapulpetella istuvaa pikku poika. Tiedä mitä pornoa sä katoit täällä. Mennään sitä hentai tentakkeli pornoa kato. Se on aika vitu älyttävä. Pito homo saatana. That's okay. No that's okay. You can be gay. Seksuaalisuuden... Eli nyt tulee seksijuttu. Eli nyt tulee seksijuttu. Poja. Seksuaalisuuteen kuuluu seksuaalinen suuntaus.